Viittomakieltä on ollut tosi mukava opiskella. Se on niin erilainen kieli kuin puhuttu kieli ja ehkä just ne ilmeet ja eleet tekee siitä niin sellaisen rikkaan ja monipuolisen. Eli voi tulla opiskelemaan, vaikka ei osaisi viittomakieltä yhtään. Koko 2 ensimmäistä vuotta opiskellaan pelkkää itse viittomakieltä. Sitten kun pääsee siihen kulttuuriin mukaan, niin se on niin pieni yhteisö, sitä ei edes tajua, kuin pieni yhteisö se on, kunnes on itse siinä mukana. No siis Kuuron kulttuurissa on ihan eri tapoja mitä Suomessa. Esimerkiksi halaillaan tosi paljon, se on sellainen läheisempi kontakti, suomalaiset ei kauhean lähelle tuu ja meillä on sellainen oma raja. Viittomakielessä just ehkä se onkin se, että ilmaisee itteensä, mielestäni tuntuu, että rikkaammin ehkä kuin suomeksi. Täällä on tosi hyvä ryhmähenki yleensäkin, että vaikka me nähdään tosi paljon ylemmillä luokilla olevia ihmisiä, niin jotenkin sieltäkin tulee sellainen olo, että oot tervetullut. Tulkkauksessa parasta mun mielestä on se onnistumisen tunne, että huomaa asiakkaasta, että sille tuli se asia perille. Hän on tyytyväinen siihen, mitä mä tulkkasin. Ja sitten tavallaan se, että se myös saadaan viittomakieliset ihmiset kuuluviin.